mun mielestäni Pimatic on mukava, rento ja ennen kaikkea turvallinen työpaikka. Pimatic on työntekijöilleen kovin joustava ja mahdollistaa pitkät työurat ja urakehityksen. Suoraan ammattikoulusta olen tänne tullut vuonna 1980 ja kehittynyt tällä koneestaan ja saanut opettaa nuorempia työntekijöitä kehittymään koneestaan uralla. Kyllä mä oon täällä viihtynyt, on se 43 vuotta mitä on töissä ollut. Että toivottavasti täällä muutaman vuoden olen. Täällä on hyvä yhteishenki, mukavat työkaverit ja mukavan haasteellisia työtehtäviä. 5 tähden työpaikan tekee se, että on oikeasti tosi mahtava kulttuuri. Tehdään yhdessä asioita, ratkaistaan ongelmia yhdessä. Rakennetaan tietynlainen voittamisen kulttuuri, missä oikeasti jokainen pystyy vaikuttamaan siihen, että me saavutetaan meidän tavoitteet ja pystytään olemaan aikaansaavia yhdessä. Se on Pimaticin 5 tähden kulttuuri.